Mä lähdin ehdolle puoluevaltuuston puheenjohtajaksi siksi, että mä haluan, että tämä meidän elävän kansanliikkeen moniääninen jäsenistö saa oman äänensä kuuluviin ja se otetaan huomioon siinä puolueen päätöksenteossa. Meillä on laaja jäsenistö, jolla on osaamista sieltä arjen ja käytännön politiikan teon tasolta ja se pitää kuulua myös siinä valtakunnallisessa politiikassa. Puoluevaltuuston rooli on tuoda se kentän ääni, se meidän moniäänisen kentän ääni, se mikä on se kansanliikkeen ydin, niin tuoda se puolueen johtoon ja kuunnella ja olla vuorovaikutteinen siinä, että miten tehdyt päätökset vaikuttaa arkeen ja miten sitten voitaisiin entistä paremmin tehdä tasa-arvoisempaa ja parempaa Suomea. 20 vuotta sitten nuorena opiskelijana mä liityin sosiaalidemokraattiseen puolueeseen ja olen kyllä ollut tosi onnellinen siitä päätöksestä. Mä oon saanut toimia Demarinuorten piirin järjestösihteerinä ja puheenjohtajana ja Nuorten kotkien piirin puheenjohtajana ja sitten mä oon saanut toimia kaupunginvaltuutettuna vuodesta 2008. Nykyään mä oon myös aluevaltuutettu ja toimin kasvatuksen ja opetuksen apulaispormestarina täällä Turussa. Mulle kaikista tärkeintä tässä työssä, mitä mä oon saanut kunnallisena ja maakunnallisena päättäjänä tehdä, on se, että mä oon pyrkinyt purkamaan kaikilla tavoin segregaatiota. Pyrkinyt siihen, että jokainen voisi voida paremmin ja jokainen voisi saada tasavertaiset, tasa-arvoiset mahdollisuudet hyvää elämää.